Nyt on kesälomat lusittu. Käydään katsomassa, onko Titanien markkinanäkemykset muuttuneet kesän aikana. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Täällä me neljä ukkelia taas ollaan ihmettelemässä, että mitä markkinoilla oikeastaan tapahtuu. Ja nyt jos mennään suoraan katsomaan näitä kolmen sankarin tuloksia ja heidän salkkujaan, niin Lepikkö johtaa edelleen tänä vuonna plussaa noin 12%, Martinilla reilun prosentin verran, ja Oksaharju vetää perää tuolla noin miinus 13% kanssa. Haluuko Lepikkö vaikka alkuun kommentoida, että mitä salkussa on tapahtunut? Mä olin kattovina niin ainakin, että siellä ei ole viimeiseen 3 kuukauteen juurikaan tullut tuottoja. Joo, viimeiset 3 kuukautta ollaan menty aika sivuttaissuunnassa, kun katsoo tuota salkkukuvaa, ja että pitää itseä pikkasen ruoskia siitä, että ei ole pystynyt paremmin hyödyntämään nyt näitä liikkeitä, mitä ollaan nähty markkinalla. Että kyllä toi itselle tuntuu aina pahalta ostaa näin kovaan nousuun, kun pyrkii markkinaa ajoittamaan, mutta kun niitä laskuja ei olla nyt nähty, niin ei ole tullut hirveästi ostoksiakaan tälläkin hetkellä, vaan yksi rivi salkussa. Se on sentään plussalla, mutta tuossa on ollut myös tappiollisia treidejä. Yksi isoimmista tappioista tuli liittyen tuohon Finnairin Antiin, eli siinähän tosiaan Finnairin vanhalla osakkeella käytiin kauppaa huomattavasti korkeammalla tasolla kuin mitä uutta osaketta sai. Ja kun Anissa hankki toissijaisia osakkeita, niin niitä sai hieman edullisempaa hintaa, mutta tosiaan taas tämä kuukauden sääntö pikkasen haittasi siinä, että alkuun Annin jälkeen niitä olisi voinut myydä korkeammalla hinnalla, pienellä voitolla ulos, mutta sitten kun kuukauden piti ja tiedetään, mitä tuolla Finnairin osakekurssilla on käynyt, niin se laski vaan päivästä toiseen ja sieltä tuli tosiaan lähes 5% tappio koko salkun pääomalle, että siinä oltiin pikkasen liiankin isolla painolla mukana, ja oikeastaan sen 5% toi salkku nyt on valunut tuolta all time high lukemista alaspäin, eli heinäkuussa kun tehtiin huippu, ja maaliskuusta sinne heinäkuun huippuihin, niin kuitenkin noustiin reilusti yli 50%, että siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen noihin niin kuin tämän vuoden tekosiin, mutta viimeiset 3 kuukautta ollaan menty aika flättinä, mutta pitää tässä syksyllä koittaa etsiä vähän parempia treidejä sitten. No mites sitten Martti, sä oot ainakin päässyt nyt näihin nousuihin mukaan, kun sulla on sitä maailman ETF:ää. No joo, ja sitten kun on tällainen ikisijoittaja, niin buy and hold-tyyppinen strategia, niin tässä ei ole riskiä siitä, että alamäessä olisi tullut myytyä ja sitten olisi jäänyt se ihan järjenvastainen rekyyli niin kuin kokematta, vaan ja just sen takia niin tässä on niin kuin oikeastaan hyvä eletty esimerkki siitä, että miksi tällainen buy and hold on turvallinen, vaikka siis totta kai se tarkoittaa sitä, että salkun arvostus ja arvo vaihtelee rajustikin lyhyellä aikavälillä, niin mukana ollaan sitten myöskin, kun markkina yllättää myöskin positiivisesti. Ja tästähän on aika paljon tutkimuksia, että pitkänkin aikavälin tuotoista, niin suuri osa tuotoista tulee aika muutamalta jopa päivältä. Että siinä mielessä, niin jos joku päivä on pois markkinoilta, niin se keskimääräinen 7% vuotuinen tuotto jää saamatta sitten sen 30 vuoden sijoitushorisontin aikana, että siinä mielessä niin hyvä näin, ja tuo vuosituottohan on aivan loistava, ja tässähän tosiaan taustalla on tällainen kestävän kehityksen rahastosijoitus, ja mä haluaisin ehkä tässä yhteydessä nyt painottaa just sitä, että tämä on yksi megatrendi, mikä on valloillaan, ja sitten on kaikennäköisiä muita megatrendejä, ja nyt tästä hetkestä 10 vuotta eteenpäin, kun mä puhun indeksirahastoista, niin mä puhun oikeastaan puhtaasti kustannustehokkaista megatrendirahastoista, että tällaiset markkinapaikkarahastot tai markkina-aluerahastot, indeksirahastot, niin ne tulee todennäköisesti tuottamaan aika huonosti seuraavat 10 vuotta johtuen tästä niin kuin poskettomasta vinoutumasta, mitä kaikki keskuspankkien määrälliset elvytys- ja koronatukipaketit on nyt saanut aikaiseksi. No mitäs sitten tämä meidän kolmas kaveri? Sä näytät ihan joltain leffapahikselta suoraan kummisedästä tämä Rut. Mitäs sun salkku on kuulunut kesäaikana?
Aloitamme hyvistä uutisista, eli salkkuun on löytynyt yksi tavallaan koronatilanteessa merkittävästi hyötynyt yhtiö, eli Elisa. Elisa, joka on sitten paikallisesti välttämättömyyspalvelua tarjoava operaattoritoimija ja pystyy digitaalisessa maailmassa tuottamaan sen oman lisäarvonsa. Ehkä toinen korona-ajan voittaja, tosin salkussa hyvin pienellä plussalla, niin Tikkurilahan on parantanut merkittävästi suoritusta on tuossa huhti-touko-kesäkuussa, ihan samoin kuin Helsingin pörssissä oikeastaan tähän kotiin panostamiseen ja omaan viihtyvyyteen niin kuin investoimiseen, niin myös Harvia ja Tokmanni on antanut hyviä tuloksia ja näkymiä, mutta niitä kahta viimeksi mainittua mulla toki salkussa ei ole. Tässä oli hyvät uutiset, ja ne oli aika rajallisen määrän kokoiset. Huonot uutiset on se, että mulla kokonaan puuttuu nämä globaalit teknologiafirmat, eli jos katsotaan, mistä vaikkapa Nasdaq-indeksi ja ylipäätään niin kuin jenkkipörssien tämä tuloskasvu kakkoskvartaalilla ja pörssiindeksien nousu kaikkien aikojen huippuun rakentuu, niin kyllähän siellä on nämä Facebookin, Applen, Amazonin, Microsoftin, Googlen kaltaiset firmat, ja mulle ei niitä ole laisinkaan ollut, ja en ole siihen niin kuin millään muotoa pystynyt osallistumaan. Päinvastoin mulla on salkussa kaupan alan perinteisempiä toimijoita, on Stockmannia, on Henkkamaukkaa, ne on toki kärsinyt merkittävästi, ja sitten kun puhutaan, että tämä on tietyllä tapaa nopea BKT-lasku, niin finanssiosakkeet, varsinkin Euroopassa, niin niitä on lyöty, ja Nordea ja Sampo, molemmat löytyy tukevalla miinuksella, niin voisi sanoa, että mun salkku on enemmän rakennettu perinteisten toimialojen arvo-osakkeiden varaan, jotka on tunnusluvuilla mitattuna huokeita, mutta tässä markkinassa olisi pitänyt olla täsmälleen toisella portfoliolla, eli digitaalisiin, globaaleihin bisneksiin, korkein arvostuskertoimin matkassa olevilla osakkeilla, eli ollaan siinä mielessä ehkä niin kuin lyhyessä juoksussa en näe nopeaa toipumisen mahdollisuutta, ja toivon mukaan Titanit-formaatti jatkuu vielä pitkään, niin se sektorirotaatio voi aikanaan muuttua, mutta nyt on menty täysin väärällä painolla. Tämä on niin kuin hyvä huomio. Me Rahapodissakin todettiin, että me saatiin sellainen kysymys, että miten nämä kansanosakkeet ja kansanfirmat, että niin kuin koneet ja muut, että värtselet ja tällaiset, että onko tämä niin kuin laskevan tulevaisuuden osakkeita ja yrityksiä. Ja oikeastaan siinä meillä oli sellainen huomio, että nytten kun, jos nämä tällaisten FAANG-yhtiöiden arvostustasot ja hyperventilaatiot alkaa niin kuin hirvittää, niin yksi tapa pienentää sitä niin kuin riskiä tällaisesta kuplan puhkeamisesta, niin on just se, että jos niissä on ollut nyt mukana, niin kannattaa ehdottomasti siirtyä näihin nimenomaisesti näihin perinteisiin yrityksiin, koska sitten jos ja kun se kupla puhkeaa, niin jää jotain jäljelle. Eli tässä on niin kuin hyvä anekdootti suoraan IT-kuplan puhkeamisesta, kun joku interaktiivinen satama, niin sen markkina-arvo se teki turskaa, ja se markkina-arvo oli yhtä paljon kuin UPM ja Ensakutseet ja mitä kone ja joku vielä lisäksi parhaimmillaan. Ja siinä jos tosiaan niin olisi vaan myynyt sitten sen omistuksen ja siirtänyt sen näihin perinteisiin yhtiöihin, niin se on niin kuin yksi tällainen niin kuin puolitie defensiivinen askel tällaisessa niin kuin eskaloituvassa kuplan rakentumisvaiheessa, että sen sijaan, että siirtää rahat niin kuin käteiseksi, niin nämä perinteiset laatuyhtiöt on erittäin hyvä niin kuin keskivaiheen ratkaisu. Niin kuin tuossa Oksaharju nostikin, niin Nasdaqhan on tosiaan noussut ihan hirmu paljon, niin mitäs mieltä Jukat on tästä näin? Et Martinin mielestä selkeästi jonkinnäköistä kuplaa muodostumassa, mutta mikä teidän näkemys? Haluatko Oksaharju aloittaa? Joo, no edellisen kerran Nasdaq nousi niin kuin samalla kulmakertoimella silloin 90-luvun lopussa ja vuosituhannen vaihteessa, että mä luulen, että valtaosa tässäkin formaatissa esiintyvistä ei silloin vielä kursseja seuraillut, niin on vaikea sanoa, että onko se tunnetila nyt sitten sijoittajana sama kuin euforia oli silloin 90-luvulla, mutta kyllä mä näen, että tässä toki arvostuskertoimet ovat ampuneet taivaisiin, mutta
90-lukua enemmän on myös sitä oikeaa niin kuin liiketoiminnan kasvua ja menestystä. Et jos katsotaan ihan niin kuin liikevaihtoja ja liikevoittoja näillä alustatalouden yhtiöillä, niin liikevaihdot kasvoi kakkoskvartaalilla 10% ja tulokset osittain jopa niin kuin 100%. Kun mietitään sitten vaikka Amazonia, joka teki pelkästään kevätkvartaalilla 3 kuukaudessa työlukuna 5 miljardia euroa voittoa, niin se Amazonin kvartaalitulos on suurempi kuin kaikkien Helsingin pörssin yhtiöiden yhteenlaskettu kvartaalitulos. Niin onhan siinä sitä niin kuin oikeaa fundamenttia ja kovaa pohjaa, ja vielä kun tämän kokoisen tuloksen yhdistää näin voimakkaaseen kasvuun, niin ovathan ne voittajia ne yhtiöt, mutta sitten tullaan siihen, että jossain vaiheessa hyvä yhtiö on hyvä sijoitus yhdellä hinnalla, vähän huonompi sijoitus toisella korkeammalla hinnalla, ja sitten kun hinta on riittävän korkea, niin paraskin yhtiö on huono sijoitus. Eli kyllä se kupla on rakenteilla, mutta mä en vielä julistaisi kuplaa. Mä oon oikeastaan aika samalla linjoilla, että tosiaan jos katsoo tätä graafia tuon Nasdaq-indeksin kehityksestä viimeiseltä yli 10 vuodelta, eli tuolta finanssikriisin pohjista, niin nähdään selkeästi, että tämä viimeisen puolen vuoden liike on täysin poikkeuksellinen, ja Nasdaq on tosiaan noussut tuolta maaliskuun pohjista nyt 80% alle puolessa vuodessa. Eli todella poikkeuksellinen liike, toki semmoinen liike, mitä aikaisemmin ollaan markkinoilla nähty nimenomaan silloin IT-kuplan aikoina, silloin nähtiin itse asiassa vielä rajumpia liikkeitä. Moni on verrannut tätä sinne, jossain määrin löytyy niinku samoja kiintopisteitä, mutta kuitenkaan en ihan lähtisi vielä Oksarin sanoin julistamaan kuplaa. Eli jossain tietyissä yksittäisissä osakkeissa nähdään niin rajuja arvostuksia tällä hetkellä, että niiden pitkän aikavälin tuottopotentiaali pitkäjänteiselle sijoittajalle on tosi heikko, mutta se momentum on tosiaan niin vahva niissä osakkeissa tällä hetkellä, että tämmöinen lyhyemmän aikavälin treidaaja voi löytää niistä hyviä sijoituskohteita vielä päivien, viikkojen tai jopa kuukausien periodilla. Joo, ja mä oon siis itse asiassa samaa mieltä Jukkien kanssa, niin kuin tästä perusasiasta, että tosiaan niin kuin nämä alustatalousfirmat, niin nehän tosiaan takoo niin kuin tulosta, että siinä mielessä niin siltä osin sitä kuplaa ei varsinaisesti ole, mutta tässä on niin kuin hyvä huomata, että se on niin kuin muutama yhtiö, että se on niin kuin ne voi laskea periaatteessa yhdellä kädellä ne yhtiöt, nekin on sitten kasvaneet niin kuin aivan julmattomaan niin kuin kokoon tässä markkinoilla, ja jos nämä NS Funk plus muutamat muut yhtiöt otetaan pois tuosta Nasdaq-indeksistä, niin mä en tiedä sitten, miten vahvasti toi olisi tullut ylös. Mutta tässä niin kuin mun tästä kupla-keskustelusta, niin siinä on oikeastaan taustalla länsimaissa keskuspankkien harrastama määrällisen elvytyksen jatkuminen ja suureneminen ja nyt koronatukipakettien vaikutuksesta tämä ilmiö, että markkinoilta eletään oikeastaan suunnitelmataloutta tällä hetkellä länsimaissa. Eli tällainen kapitalistinen luova tuho kautta riskin oikein hinnoittelu, niin nämä kaksi asiaa on nyt pois pelistä, ja nyt pidetään kaiken näköistä zombiyhtiötä pystyssä sillä verrokkeella, että ihmisiltä ei lähtisi työt alta. Tässä rakennetaan siis sellaista, niin kuin tässä on ollut jo rakenteilla pitkän aikaa siis sellainen kupla, joka tulee loppumaan tosi huonosti, koska tämä on vähän niin kuin aurailuslunta talvella, niin jos joku on lumikolaa joskus käyttänyt, niin se alkometrit menee nätisti, mutta sitten pikkuhiljaa niin se tulee raskaammaksi, ja sitten loppupeleissä niin sä et enää jaksa työntää sitä lumikolaa sun edessä, ja tässä on vähän niin kuin sama ilmiö näiden keskuspankkien elvytysrahojen kanssa, että nehän on alun perinkin tarkoitettu väliaikaisiksi ratkaisuiksi niin, että poliitikolla on aikaa tehdä rakenteellisia muutoksia ja tällaista, ja ne rakenteelliset muutoksethan ei ole toteutunut, ja nyt tästä niin kuin määrällisestä elvytyksestä on tullut tällainen niin kuin tekohengitys ja letkuvaihtoehto tälle länsimaalaisille talouksille, ja nyt sitten sinänsä perustellut koronapaketit, on omiaan pahentamaan tätä tilannetta, ja näin ollen niin jossain vaiheessa niin meidän on pakko saada tuottavuuden kasvu taas takaisin. Me tiedetään Japanin tilanteesta, että
se on ainoa asia, joka oikeasti pelastaa nollakorkotilanteesta ja millä me saadaan niin kuin inflaatio terveelle tasolle. Ja niin kauan kuin sellaisia toimenpiteitä ei niin kuin näy poliittisessa kentässä, saatikka sitten ihan markkinakentässä, niin kauan tämä kupla sen kun paisuu ja tilannetta joutuu elvyttämään yhä enemmällä kaiken näköisillä tukipaketeilla ja määrällisillä elvytyksillä. Tämä kehitys loppuu jossain vaiheessa, se voi olla syksyllä, se voi olla 10 vuoden kuluttua, mutta mitä pidempään tässä menee, niin sen pahempi kriisi tulee olemaan. Yksi näkökulma, mitä itse mietin alustatalousyhtiöitä koskien, on Yhdysvaltain presidentin vaalit tässä kuluvan vuoden lopun lähestyessä. Eli keskimääräinen menestyvä alustatalousyhtiö, niin se voi liiketoiminnan koolla olla jo suurempi kuin pienehkö valtio, niin kuin BKT:hen verrattuna. Jos katsoo tyypillisen menestyvän alustatalousyhtiön kassavaroja, niin niillä voisi maksaa Suomen valtion koko niin kuin nettovelan nolliin. Ja korona-aikana muistikuvieni mukaan Amazon otti pelkästään keväällä yli 100 000 uutta työntekijää, milloin tavallaan alustatalousyhtiöiden harjoittama liiketoimintamalli ja henkilöstöpolitiikka kiinnostaa myös päättäjiä ja poliitikkoja. Eli kun yksittäisistä yrityksistä tulee valtioita suurempia, ja ne yhä enemmän luovat myös uusia työpaikkoja ja pelisääntöjä, niin miten Jenkkien presidentinvaalitulos, voiko se vaikuttaa siihen, minkälainen alustatalouden sääntely vaikka lähivuosina tulee, kun näköpiirissä on se, että tämä korona joka tapauksessa aiheuttaa kysynnän kasvua näille parhaille yhtiöille, ja ne joka tapauksessa kasvattavat toimintaansa. No, tämä nousuhan on ollut vielä poikkeuksellisen kovaa. Tämähän on tähän asti kovin härkämarkkina, mitä ollaan nähty. Mitä ajatuksia tämä herättää? No tosiaan, jos katsotaan noita historiallisia härkämarkkinoiden alkuja, niin ne on tuppa olemaan aika vahvoja. Eli silloin, kun lähdetään sieltä kriisin pohjista nousemaan, niin se nousu on yleensä hyvin räväkkää. Ja nyt jos verrataan vaikka vuoteen 2009, niin ollaan menty aika samoissa suhteissa, jos puhutaan prosentin noususta sieltä pohjista, mikä ollaan nyt nähty. Ja nyt on niin kuin hyvä muistaa, että mikäli olisi semmoinen skenaario, että talous tosiaan nyt saadaan pelastettua näiden erilaisten pakettien kautta ja päästään uudelle nousukaudelle tästä näin nopeasti nousemaan, niin se on ihan mahdollista, että tosiaan tämä nousu tulee jatkumaan tässä useamman vuoden ajan. Eli meillä on tosi paljon erilaisia riskejä ilmassa tällä hetkellä, mutta kysymys on siitä, että realisoituuko ne. Ja toisaalta voidaan myös ajatella niin, että osakemarkkinoilla on sitä enemmän bensaa nousta, mitä enemmän niitä riskejä on olemassa, ja sitä enemmän ikään kuin sitä rahaa on vielä siellä sivussa, mikä ei ole täysin sijoitettuna tuonne osakemarkkinalle. Eli moni miettii näitä nykyisiä riskejä niin paljon, että ei ole uskaltanut olla mukana tuolla markkinalla ainakaan täyspainoisesti, ja sen takia ikään kuin halukkaita ostajia löytyy vielä reunoilta paljon, mikä voi nostaa hintoja. Ja niin kuin tästä graafista nähdään, niin yleensä silloin, kun lähdetään tämmöiseen uuteen härkämarkkinaan, niin ei välttämättä saada kovinkaan suuria, vahvoja korjausliikkeitä enää. Toki historia ei ole tae tulevaisuudesta, mutta itsekin oletan, että johtuen siitä, kuinka vahvasti keskuspankit ja valtiot tällä hetkellä tukee taloutta ja miten se raha valuu väistämättäkin tuonne osakemarkkinan puolelle, lisättynä se tekijä, että tosiaan paljon rahaa on sivussa osakemarkkinoilta ja osakkeet siltikin on hyvin houkutteleva sijoituskohde vielä näilläkin arvostustasoilla, niin uskon, että korjausliikkeet, mitä tullaan näkemään, niin jää melko maltilliseksi ja nousu on mahdollista edelleenkin jatkuu. Mä voisin lisätä tuohon, että osakkeet ovat houkuttelevia näillä arvostustasoilla, niin siinä on tavallaan kaksi suuntaa, mihin voi katsoa. Ja jos katsotaan vaikka ensin oikealle puolelle, mitä yhtiöt ovat historiassa tuottaneet tuloskasvua ja ylipäätään kokonaistuottoa osakkeenomistajalle. Mä uskon, että osakkeet eivät ole houkuttelevia, jos vertailukohtana on osakkeiden pitkän aikavälin toteutunut tuotto. Mutta sitten jos kääntää pään vasemmalle ja katsoo nollakorkoja ja jopa miinustuottoisia inflaation jälkeen olevia varovaisempia kohteita, niin kyllä ne osakkeet, mä oon samaa mieltä Lepikön kanssa, että silloin ne ovat edelleen houkuttelevia. Ja tässä ei ole täysin poissuljettu sekään, että länsimaissa nähtäisi vielä yhä matalammat korot selvästi negatiivisten korkojen kautta. Eli
kun meillä valtiot nyt olivat velkaisia ennen koronaa, mutta nyt koronan jälkeen länsimaat ovat entistäkin velkaisempia. Väestörakenne johtaa ikääntymiseen, kasvaviin menoihin, toisaalta työvoimaa on yhä vähemmän, ja Eurooppa varsinkaan ei teknologiassa näytä pärjäävän Yhdysvalloille, ja samaan aikaan elvytetään. Jos ei talous tästä nouse tällä, niin se voi hyvin olla, että korkoja pitää painaa negatiivisiksi, jolloin me ollaan tilanteessa, että osakkeille voidaan hypoteettisesti tavallaan hyväksyä vaikka 50 PE-luku. Tämä on yksi skenaario. Mä en sano, että tämä on pääskenaario, mutta mä alan tunnistaa, että tämmöinen on mahdollinen. Joo, mä joudun liputtamaan tätä samantyyppistä skenaariota kyllä selkeästi. Että nythän voidaan katsoa historiaan ja ikinä korot ei ole ollut näin matalalla kuin mitä ne tällä hetkellä on nimellisesti. Et Jenkkivaltion 10-vuotinen velkakirja treidaa tällä hetkellä 0,5% korolla, mikä tarkoittaa sitä, että se on reaalisesti prosentin tappiolla, koska inflaatio-odotukset on lähtenyt nousemaan nyt tuolta maaliskuun pohjista ja on nyt noin 1,5%, niin siitä saadaan toi reaalinen varma tappio sille sijoittajalle, joka sijoittaa noihin korkotuotteisiin tällä hetkellä. Ja sen takia, kun katsotaan pörssiin, niin sieltä löytyy hyviä yhtiöitä, jotka maksaa 3, 4, jopa 5% osinkotuottoa, niin tämä on niin kuin suhteellisen helppo tilanne sijoittajalle miettiä, että haluaako hän ostaa vaikka jotain Sammon osaketta, missä taitaa olla yli 5% tällä hetkellä toi osinkotuotto, vai sijoittaa niitä rahoja sitten varmasti tappiota reaalisesti tuovaan sijoituskohteeseen. Tässä tosiaan niin kuin vanhan koulukunnan sijoittajilla on ollut ongelmia tämän markkinan nousun suhteen, ja sehän niin kuin perustuu siihen, että meillä on aika asiat aika huonolla tolalla maailmassa, ja sitten me tehdään niin kuin kurssiennätyksiä, ja siihen nähden, niin se on se, mikä niin kuin vaikuttaa epäloogiselta, ja se on se, mikä on saanut monet ammattisijoittajat jäämään indeksistä jälkeen, koska siinä ei ole niin kuin mitään tolkkua. Sitten yhtä lailla niin markkinoilla on hyvin paljon tällaisia niin kuin käytännönläheisiä syitä, mikä tosiaan niin kuin nostattaa sitä, niin kuin tässä Jukat on maininnut, niin just niin kuin vaihtoehtojen niin kuin puuttuminen ja muita. Tässä niin kuin esimerkiksi Tesla-osakkeessa, niin, joka on noussut tiedät kuinka paljon viime kuukauden aikana, niin sitä niin kuin oikeastaan työntää se, että siitä tuli just mahdollinen S&P 500-indeksin jäsen, eli joka saattaisi johtaa siis siihen, että sitten jos se indeksiin tulee, niin kaikennäköiset indeksirahastot joutuu sitä ostaa. Se splittautuu 1:5, millä ei pitäisi olla mitään merkitystä, mutta käytännössä sillä on yleensä ollut merkitys. Eli kun osake tuntuu halvalta, niin halvemmalta kuin aikaisemmin, niin sitä on ostettu. Ja kolmantena niin tosiaan on olemassa tämä short squeeze, eli se on niin kuin, taitaa olla eniten lyhyeksi myytyjä osakkeita, ja näin ollen, niin kun kurssi nousee, niin jengi joutuu sitten realisoimaan tappionsa ja lopettamaan tappiokierteensä ostamalla sitä osakkeita takaisin. Ja näähän on kaikki tällaisia niin kuin käytännönläheisiä syitä, mikä niin kuin puskee sitä Teslaa ylöspäin, ja markkinoilla kokonaisuudessa on vähän samanlaisia piirteitä. Ei toki pidä unohtaa sitä, että esimerkiksi yrityslainojen määrä on myöskin merkittävä ja on muita vaihtoehtoja kuin osakkeet ja näin, mutta Goldman Sachsin tutkimusten valossa niin tämä volyymi markkinoilla on nyt noin kolmannes normaalin nähden, mikä antaisi niin kuin viittaisi siihen, että tässä niin kuin tosiaan on joku koulukunta, joka nyt tätä markkinaa työntää, ja joku toinen, joka siis istuu tosiaankin sivussa, ja jos tässä käy niin, että se jälkeenmäinen tulee tähän sirkukseen mukaan, niin totta kai sitten taas mennään, mutta taustalla pitää niin kuin koko ajan ymmärtää se, että länsimaissa on Japanin menetetyt 2 vuosikymmenestä tulossa, ehkä 3:kin, ja se tarkoittaa sitä, että yritykset ei tule niin kuin joukkiona tekemään mitään loistavaa tulosta, joka siis näin ollen heittää tietynlaisen varjon tämän nykyisen kurssirallin päälle. Olkoonkin, että suuri osa tästä
kurssinoususta on hyvin muutaman osakkeen ansiota. No sitten toi pelätty Q2. Monethan pelkäs, että koko maailmantalous kaatuu ton koronan takia, mutta yllättäen niin yritykset on tehneet yllättävänkin hyvää tulosta. Noin 2/3 on ylittänyt ennusteet. Haluatko sä, Martin, kommentoida tätä, että kuinka tämä on yllättänyt suutta, että sä nyt ehkä olit pessimistisin näiden yritysten tulosten suhteen? Joo, siis tämä on tosiaan yllättänyt ihan täysin, ja siinä mielessä niin vaikka talouden kasvulukemat on näyttänyt sellaista niin pitkää miinusmerkkiä, että ei ikinä nähtykään, niin nämä niin kuin puolivuotistulosten tulokset on näyttänyt paremmalta, ja totta kai hyvä niin. Yhtä lailla niin tässä on myöskin taustalla se, että kun korona iski, niin se oli sellainen shokki, että sellaisetkin, joilla on vaikeaa tehdä päätöksiä, on pystynyt niitä tekemään ja tehnyt rajujakin päätöksiä, ja tyypillisesti sitten niin kuin korjannut sitä oman yrityksensä, niin kuin varmistanut sen oman yrityksen kassavirtaa ja jättänyt ehkä tällaisia toimenpaiteita niin kuin tulevien kassavirtojen varmistamiseksi niin vähän pienemmälle, ja näin ollen niin tulokset on niin kuin, saattaa niin kuin, näyttää paremmalta kuin mitä ne oikeasti on, ja se on niin kuin yksi pointti, ja sitten toisaalta se, että ylipäätänsä niin yrityksillähän on jonkunnäköinen sietokyky niin kuin vastoinkäymisille, ja kestää aikansa ennen kuin se niin kuin paska oikeasti lentää sieltä tuulettimelta niin kuin ihan joka nurkkaan, ja näin ollen niin jos tämä niin kuin pandemiakriisi pitkittyy tästä, ja silloin jatkuvasti samanlainen vaikutus niin kuin maailman talouksiin kuin mitä silloin on ollut tähän mennessä, niin silloin niitä ruumiita kyllä alkaa tulemaan, että ei se niin kuin siten niin kuin epäilystäkään, mutta toivotaan nyt, että tämä oli niin kuin ikään kuin tässä, ja että me niin kuin jossain vaiheessa niin kuin opitaan elämään tämän koronaviruksen kanssa, koska mun mielestä se vähän, mitä mä tiedän niin kuin lääketeollisuudesta, niin se, että uusi lääke saadaan niin kuin tuutista läpi niin kuin oikealla tavalla, niin siinä menee vuosia. Ja tosiaan niin kuin HIV-viruksen osalta niin ei ole vielä keksitty mitään rokotetta, että nämä rokoteasiat on vähän niin ja näin, ja ei ole sanottu, että sellaista edes tulee. Ja sitten jos tässä nyt ikään kuin nopeutetulla aikataululla tuodaan jotain rokotetta markkinoille, niin mä en ainakaan itse olisi niitä ensimmäisenä tuuttamassa mun lapsiin, että tässä on saatettu vetää niin kuin erinäisiä mutkia aika lailla suoraksi, ja mä en koe niitä millään tavalla turvallisena, että tällaista niin kuin helppoa koronavirusratkaisua ei ole muuta kuin se, että me opitaan elämään sen kanssa. No mites Lepikkö, sulla on ollut koko aika positiivinen näkemys markkinasta ylipäätään tänä vuonna, vaikka korona iskikin, niin yllättikö nämä tulokset sua? No itse asiassa nämä oli niin hyviä, että nämä yllätti kyllä mutkin, koska tämä Q2 tosiaankin, kun taloudet tosiaan laitettiin kiinni, ihmiset jäi kotiin, kaupat ei saanut avata oviaan, niin näiden tuloksien piti olla todella rumia. Niin sen takia yllättää, että jopa 51% Helsingin pörssin yhtiöistä raportoi paremmasta tuloksesta kuin vuotta aikaisemmin. Ja tosiaan, niin kuin Martin sanoi, niin tässä on varmaan käytetty paljon erilaisia kulujen vähentämisiä, minkä takia ollaan päästy hyviin tuloksiin. Mutta huomattavaa on se, että jo tässä Q3 nähdään selkeää elpymistä talouden puolella, mikä niin kuin parantaa myös sitten niitä ihan operatiivisia käytännön tuloksia siellä yhtiöiden puolella. Mutta mä luulen kanssa, että tuossa kun keksittiin ja tehtiin niin kuin täysin uusia toimintamalleja yrityksissä, karsittiin kuluja, niin niitä hyötyjä jää myös nyt niin kuin tuleville kvartaaleille, sekä sitten monessa yhtiössä varmaan otettiin jonkunlaista digiloikkaa, mistä ollaan puhuttu. Se saattaa nostaa työn tuottavuutta ja laskea kuluja. Eli mä luulen, että tuosta niin kuin paljon hyviäkin juttuja jää tuleville kvartaaleille samaan aikaan, kun talous lähtee jo elpymään. Eli nyt jos me päästiin näin pienillä vahingoilla tämän rotkon yli, mikä Q2 oli, niin ei auta kuin
suhtautua suhteellisen positiivisesti. Ja oikeastaan voisin kommentoida myös sitä koronavirustilannetta. Eli tosiaan nythän nähdään, että Euroopassakin on lähtenyt jonkunlainen toinen aalto käyntiin, mutta merkit on positiivisia sen vuoksi, että esimerkiksi Espanjassa, missä tämä toinen aalto on ollut vahvin ja tartuntatapauksien määrät on ollut rajussa kasvussa, niin siellä ei kuitenkaan kuolleiden määrät ole lähtenyt nousuun. Ja kun tartuntamäärät lähti kasvuun jo tuossa heinäkuun alussa, niin sen pitäisi tässä vaiheessa näkyä tuolla tilastoissa selkeästi, mikäli ne kuolemamäärät lähtisi seuraamaan samantyyppistä suuntaa kuin mikä nähtiin silloin alkuvuonna. Eli näyttää siltä, että nyt ollaan onnistuttu eristämään niitä riskiryhmiä, opitaan toimimaan koronan kanssa paremmin, ja luulen, että kun tässä tasapainoillaan tällaisten aaltojen kanssa, niin seuraavien kuukausien, puolen vuoden, vuodenkin aikana, niin entistäkin paremmin pystytään toimimaan, ja ihmisten psykologia vaikuttaa myös tämä, kun nähdään, että tämä on hallinnassa tämä tilanne, ja tämä ei tule vaikuttamaan samalla tavalla enää sitten tuonne talouteen ja sitä kautta yrityksien tuloksiin. Eli parempaan suuntaan mennään selkeästi silläkin puolella. No mites sitten Oksaharju? Sä silloin aiemmassa jaksossa sanoit, että sä et oikeastaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan, niin olisiko se tämmöistä tilannetta osannut odottaa? En olisi näin positiivista missään nimessä, ja nyt puhutaan yhtiöiden tulosraporteista, että kurssikehitys toki on yllättänyt ihan housut kintuissa osakestrategin, mutta se, että yhtiöt näin hyvin sopeuttivat kustannuksia ja osoittivat joustamiskykyä, niin se oli äärimmäisen positiivinen viesti tässä heinä-elokuussa nähdyllä tuloskaudella. Ehkä muutamana nostona, niin Helsingin pörssissä nämä koronan pahiten runtelemat niin kuin toimialat yleisesti, kun puhutaan ravintola-alasta, matkailusta, hotellialasta ja lentoliikenteestä, niin meillä on yhtiöiden lukumäärällä mitattuna aika vähän tämän tyyppisiä pörssiyhtiöitä, ja ne on sitten pieniä tai keskisuuria yhtiöitä. Eli ne kaikista pahiten seinään törmänneet yhtiöt, niin ne ei niin kuin näy tavallaan absoluuttisia tuloslukuja tarkasteltaessa kokonaisuudessa juurikaan. Sitten taas jos katsoo sitä niin kuin euromääräistä pudotusta tuloksissa, niin meillähän oli kuitenkin metsäteollisuutta sekä Stora Enso että UPM noin 20% miinusta viime vuoden vertailukauteen, ja pankkisektori tuli Nordea selvästi alaspäin. Eli suuret yhtiöt kyllä niiasivat, mutta se, että kun odotukset olivat matalat, niin ne on sitten ollut helpompi myös ylittää. Et ehkä se tästä niin kuin eteenpäin kuljettaessa, niin 25 suurimman Helsingin pörssiyhtiön joukossa 7 ei edelleenkään pysty antamaan ohjeistusta tulevaisuuteen. Ja nämä on pitkälti perusteollisuuden globaaleja vientiyhtiöitä, eli ei se näkymä tavallaan teollisuudessa tästä eteenpäin, niin välttämättä ole Q2 yhtään parempi. Päinvastoin se voi olla jopa huonompi, koska Q2 kuitenkin vielä vanhalla tilauskannalla voitiin toimittaa. Mutta se, että mitä tehdään sitten vuodenvaihteen molemmin puolin teollisuudessa, niin se on vielä suuri kysymysmerkki. Ehkä suurin oivallus on siinä, että tässä kahtia jakautuu vahvasti yhtiöiden kehitys. Perusteollisuus ja globaali vienti on aika lailla sumuverhossa, ja vaikea aika voi olla vielä edessäpäin. Kun taas sitten palvelubisnes, paikallisuus, välttämättömyys, hyödykkeet ja tavarat sekä sitten totta kai tämä digitaalinen kulma, niin oli myös yhtiöitä, jotka vahvistui tuolla puolella. Että oikeastaan semmoista kädenlämpöistä yhtiötä mä en osaa nimetä, että joka olisi jäänyt siihen niin kuin odotusarvoon, vaan yhtiö meni joko selvästi alle tai selvästi yli. No sitten jos taas katsotaan tulevaisuuteen, niin kuin pörssikin katsoo, niin mitä te odotatte vuodelta 2021? Haluatko Lepikkö aloittaa? No jos katsotaan nyt sitä, että mitä Goldman Sachsin, yhden maailman suurimman investointipankin makrotiimi odottaa, niin ainakin heillä on aika positiiviset odotukset bruttokansantuotteen kehityksen suhteen. Eli jos katsotaan tosiaan näitä tiputuksia, mitä tässä vuoden 2020 aikana heidän ennakoinnin mukaan tullaan näkemään, niin pääosin sieltä elvytään aika hyvin tuonne seuraavaan vuoteen. Eli Eurooppa jäisi hieman vielä 2019 vuoden bruttokansantuotteen alapuolelle, mutta esimerkiksi Jenkeissä palattaisiin jo uuteen huippuun BKT:lla mitattuna. Ja kun kehittyvät taloudet on vielä näitä vanhoja talouksia nopeammassa talouskasvussa, niin siellä niin koko maailman BKT kasvasi selkeästi vuodesta 2019 heidän analyysin mukaan. Ja nyt tosiaankin ehkä sijoittajan kannattaa kysyä sitä itseltään, että onko oma salkku
valmistautunut siihen, että nyt oltaisikin lähdössä tässä uuteen nousukauteen. Se kasvu ei välttämättä tule olemaan nopeata, niin kuin Martin on sanonut, niin on paljon tekijöitä, jotka hidastaa sitä, mutta me saatetaan kuitenkin niin kuin sillä turbo-chargingilla, mikä nyt ollaan saatu keskuspankkeilta ja valtiolta, niin lähtee jonkunlaiseen nousukauteen tästä ylöspäin, ja se tarkoittaa sitä, että osakkeiden hinnat saattaa jatkaakin tästä yllättäen nousua, että musta tuntuu, että me ollaan katsottu tämän koronakriisin ajan peloissaan pikkasen liikaa sinne peruutuspeilin, että mitä on tapahtunut, että kuinka paljon tautitapauksia oli eilen Jenkeissä, kun osakemarkkina miettii sinne ensi vuoteen, että miltä se talous silloin näyttää, miltä se yritysten toimintaympäristö silloin näyttää. Silloin meillä saattaa olla niitä rokotteita, meillä saattaa olla muulla tavalla paremmin toi pandemia jo täysin hallussa, ja tosiaan, jos nämä ennusteet pitää paikkaansa, talous kasvaa huomattavan kovaa vauhtia, yritysten tulokset kasvaa erittäin kovaa vauhtia, niin sitten tuntuu vähän tyhmältä ensi vuonna, että ollaan niin kuin masisteltu niin paljon tässä vuonna 2020. No mites Martin, näetkö sä, että onko tuonne vuoteen 2021 mentäessä enemmän ajureita vai jarruja? No siis tätä taulukkoa katsoen, niin tuossa on periaatteessa kyse siitä, että palaudutaan niin kuin kriisiä edeltäville tasoille, ja se on hyvin paljon mahdollista. En sano, että olisi välttämättä hirveän vahvasti eri mieltä tuosta. Mulla on niin kuin ehkä vähän niin kuin holistisempi niin kuin katsantakanta tässä, ja viittaan siis siihen keskusteluun, mitä me käytiin joskus vuodenvaihteessa 2019-2020, jolloin me todettiin, että osakemarkkinat on niin kuin historiallisen kalliit ja on 13 vuoden kurssin nousu takana ja niin poispäin. Ja sitten se asia suhteutettuna niin kuin nykyhetken kautta siihen, että tosiaan niin kuin markkinoilta, talouksilta on poistettu tällainen niin kuin tämä mainitsemani luova tuho, eli siis ylipäätänsä se, että huonot firmat poistuu ja hyvät firmat tulee tilalle. Ja koska tämä mekanismi on poistettu määrällisten elvytysten ja tukipakettien kautta, niin se johtaa vääjäämättä siihen, että nämä huonotkin firmat on tallessa ja niitä rahoitetaan edelleen tulevaisuuteen. Ja yhtä lailla sitten tämä kokonaisuudessa johtaa siihen, että tuottavuuden kasvu, siis se, että joka on kaiken talouskasvun ytimessä, niin se sitä ei tulla näkemään. Osakemarkkinat ainakin tuntuu hinnoittelevan tämän tilanteen niin, että tästä mennään parempaan suuntaan. Niin onko sulla, Harjo, tämä tilanne sitten selkiytynyt ollenkaan tämän kesäaikana? Ei se ole yhtään selkiytynyt, mutta jos katsoo näitä Lepikön referoimia kansainvälisiä BKT-ennusteita, niin tämähän näyttää V-käyrän muotoiselta hyvin nopealta elpymiseltä, ja mun mielestä tämä vaatii kahta asiaa, eli tämmöinen tehokas ja markkinoilla laajasti käyttökelpoinen rokote pitäisi 21 vuoden aikana saada markkinoille, jotta tämä mun mielestä olisi mahdollinen tämmöinen BKT-kehitys, ja se vaatii toisen asian myös, eli ennen sen rokotteen käyttöönottoa yhteiskuntia ei suljeta samalla tavoin kuin tämän vuoden alkupuolella. Jos nämä asiat toteutuu, niin silloin tämä keskuspankki ja valtiojohtoinen elvytys ja kuluttajien luottamuksen palautuminen voi hyvinkin johtaa tämän näköiseen BKT-kehitykseen. Siitä huolimatta, vaikka tämä suotuisa skenaario kaikin puolin toteutuisi, niin mä en ole niin optimistinen Helsingin pörssin ja suomalaisyhtiöiden kannalta, koska Suomen BKT-kasvunäkymä, jos ihan katsotaan julkisia ennusteita niin kuin muilta tutkimuslaitoksilta kuin meiltä, niin kyllähän Suomi on siis Euroopassa varmasti ensi vuonna niin kuin peränpitäjänä BKT-kasvussa, tai jos ollaan laskussa, niin varmaan eniten BKT täällä kärsii. Eli peräänkuulutan nyt maantieteellisen hajauttamisen puolesta ja toisaalta sitten myös toimialan hajauttamisen, ettei olla pelkästään eurooppalaisessa teollisuudessa esimerkkinä mukana. Hauska, että vertaisit vielä tutkimuslaitokseksi. Olette tutkinut sen verran näitä markkinoita, että osaatte sitten nyt sanoa, että mihin mentäisiin vielä tänä vuonna osakekurssien suhteen. Haluatko Lepikkö aloittaa? No tosiaan tuossa uusimmassa Tradescope-jaksossa kommentoinkin tätä ja sanon, että toivon pientä korjausliikettä, jotta pääsisi ostamaan hieman halvemmilla hinnoilla. Eli semmoinen 5% korjausliike, ehkä jopa vähän suurempi, olisi erittäin tervetullut.
se palauttaisi vähän näitä arvostustasoja taas niin kuin paremmalle perustalle, ja uskon kuitenkin, että markkina jatkaa nyt loppuvuoden aikana ylöspäin johtuen näistä tekijöistä, mitä tässä jaksossa ollaan käsitelty. Mites toinen, Jukka? Kyllä mä odotan korjausliikettä tai jopa niin kuin pelkään, että semmoinen tulee, ja se olisi tervehdyttävä nimenomaan tämän monta kuukautta jatkuneen nousun jälkeen. Tästä totta kai, kun itse katsoo niin kuin enemmän klassisen arvosijoittajan silmin asiaa, että milloin osakkeet ovat halpoja nykyomaisuuteen nähden tai keskimääräiseen tuloskuntoon nähden, tai milloin osinkotuottoprosentti on laatuyhtiölle riittävän korkea, niin kun en päätynyt ostamaan silloin maaliskuun kuopassa, niin nyt ollaan aika kaukana siitä pisteestä, että löytäisin tämmöisiä perinteisiä klassisia arvo-osakkeita. Että tässä on paikka tuunata myös omaa ajattelua ja enemmän sinne tulevaisuuteen ja kasvuun uskaltaa investoida. Mutta kyllä mä näen, että tällä hetkellä niin tämä oikeastaan edellisen kalvon kuva ja siihen BKT-ennusteisiin ensi vuodelle kertoo aika paljon, mikä optimismi on markkinoilla. Ja mieluiten sijoitan silloin, kun se optimismi sitten seuraavan kerran rakoilee. No tässä tämä Lepikön ennustus siitä, että päästään uusiin ATH-lukemiin tuon Jenkkien puolella, sehän toteutui, mutta tässähän on koko ajan ollut taustalla tämä Marttinin syyskuinen ikävä ennustus on ollut koko ajan, eli sä olit Martin sitä mieltä, että syyskuun, oliko se 17. päivä vai mikä tämä eksakti kelloaika oli, niin silloin rommattaisi. Tässä molemmat Jukatkin on ollut vähän sitä mieltä, että pitäisi jotain korjausta tulla. Joo, siis tämähän on toiveajattelua nyt, koska niin kuin sanottu, niin näillä muilla Jukilla on vähän niin kuin lyhyt katsoisempi näkemys niin kuin tässä ja kommentoi tätä niin kuin tulevaa vuotta ja näin, ja mä näen, katson tätä niin kuin tällaisella 10 vuoden silmälaseilla ja siihen nähden niin mua painaa ihan hirveästi tämä huoli tästä niin kuin rakenteellisesta kuplasta, mitä just tosiaan määrällisen elvytyksen ja koronatukipakettien aikana saadaan aikaiseksi, ja tosiaan se, että on poistettu tämä kapitalistinen luova tuho ja siirrytty niin kuin keskusjohteiseen talouteen periaatteessa näiden tukipakettien kautta. Ja näin ollen, niin mä, siis se paras asia, mitä oikeasti ihmiskunnalle länsimaissa voisi tapahtua, on se, että me saataisiin tällainen puhdistus aikaiseksi, joka pakottaisi rakenteellisiin muutoksiin niin, että tämä teko akuankkarahalla rahoitettu kurssinousu saataisiin niin kuin katkaistua, ja niin, että tästä ongelmasta ja tämä ongelmavyyhti paisuisi vieläkin enemmän ja vieläkin suuremmaksi. Koska tässä niin kuin on sillä 10 vuoden horisontilla katsottuna, niin tässä on niin kuin oikeasti kaikki edellytykset niin kuin ennen näkemättömään niin kuin kriisiin ihmiskunnan historiassa. Siis ihan sellaisesta, että itse kukin joutuu miettimään, että millä tavalla jää henkiin. Koska se, että yrityksiä ja talouksia pidetään liikenteessä sillä, että painetaan rahaa ja kaadetaan yhä enemmän rahaa tukiaisina yrityksille, niin se on kestämätön tilanne. Se on tähän mennessä nyt johtanut siihen, että näitä rakenteellisia muutoksia ei tapahdu, yritykset ei mene konkurssiin, ja sitä voi jatkaa vain sillä, että kaadetaan vielä enemmän rahaa tähän systeemiin. Ja tämä kehitys on mahdollinen hyvin pitkään. Se on vähän sama kuin Itämeren saastuttaminen. Sitä voi saastuttaa vuositolkulla, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se ongelma alkaa oikeasti näkymään, niin se tilanne on jo niin kuin periaatteessa game over. Ja tämä yltiö, niin kuin talouksien ylläpitäminen tällaisella niin kuin rahan avulla, lainarahan avulla, niin se on vähän niin kuin sama juttu. Tämä kriisi purkaantuu minun mielestäni inflaation kautta, eli siinä vaiheessa, kun kaikki on hyvin, niin kauan kuin kaikki uskoo Euroopan keskuspankkiin, Fediin, dollarin ja euroa, mutta siinä päivänä, kun tämä on mennyt niin kuin, kuvitelkaa, että me ollaan kaadettu 1 000 miljardia kertaa 10 potenssiin akuankarahaa talouteen maksaakseen niin kuin yritysten palkkoja, ja ne on yhä kannattamattomampia, tuottavuus on yhä huonompi, niin jossain vaiheessa se luottamus siihen koko tähän himmeliin menee, ja jos se on 10 vuoden kuluttua, niin se on niin julmeton iso ongelma, että
sitä ei toivo ihmiskunnan näkevän. Et siinä mielessä niin mä toivon, että 17.9. noin 21.37 Suomen aikaa illalla niin lähtee sellainen julmeton pörssiromahdus liikenteeseen, joka sitten vetää sitten viimeisen niitin vielä mukana niin, niin reaalitaloudenkin siinä samassa niin, että me joudutaan siivoamaan tämä paskakasa meidän pöydältä, koska tämä paisuu paisumistaan, että se on parempi tarttua tähän nyt, se on ikävää, mutta se on parempi tarttua tähän nyt, kuin sen jälkeen, kun tämä on potenssiin 10. Mun on pakko allekirjoittaa nämä pitkän aikavälin rakenteelliset ongelmat, mistä Martin tässä puhui, ja nämä on semmoisia asioita, mitä ollaan rakennettu pitkän aikaa, erityisesti viimeisen 10 vuoden aikana, ja nyt tämä kriisi vaan entisestään lisää niin kuin tätä ikään kuin vääränlaisen politiikan tekemistä ja luultavasti johtaa jossain vaiheessa isoihin ongelmiin. Kysymys on vaan just siitä, että milloin se tapahtuu. Että se voi olla puolen vuoden päästä, 2 vuoden päästä tai vaikka vasta 5 vuoden päästä. Et yleensä, niin kuin Martin sanoi, niin se, että rahaa kaadetaan lisää niiden ongelmien päälle, niin ratkaisee ne hetkeksi, mutta suurentaa vaan sitä ongelmaa sitten pitkässä juoksussa. Itse en usko, että se romahdus tulee ihan vielä, vaan tosiaankin mennään tätä samaa politiikkaa jonkun verran vielä eteenpäin, mikä tarkoittaa sitä, että osakemarkkinan puolella ei kannata liikaa jumiutua tuohon isoon mörköön, mikä siellä kulman takana vaanii, vaan kannattaa hyödyntää tämäkin viimeinen kurssinousu, koska yleensä vielä tämmöisissä tilanteissa, missä rahaa työnnetään markkinoilla ja kurssit tämmöisessä hypetyyppisesti nousee, niin silloin ne nousto yleensä vielä vahvimpia, eli siellä on eniten niitä tuottoja saatavissa. Niin, tässä on kyse siitä viime kädessä, että kauanko tämä musiikki jatkuu tanssilattialla. Olen ihan samaa mieltä, mitä Martin ja Lepikko sanoi tähän aiemmin, että ongelmia ikään kuin lakastu tölkkiin tai sängyn alle, ja tölkkiä ja sänkyä on potkastu eteenpäin. Ja jossain vaiheessa nämä ongelmat tulee eteen, ja kysymys on nyt siitä, että kuinka kauan sijoittajan kannattaa olla tässä markkinarallissa mukana, koska menestyvä sijoittajahan tekee samoin kuin muut, mutta ennen heitä. Eli tästä pitää myös pystyä hyvän sään aikana irtautumaan, ja itsehän sen on jo vähitellen tehnyt pari vuotta sitten, että se on tosi vaikea se ajoittaminen. Mutta kyse on juuri tästä, minkä Martin pitkin sanakääntein kertoi. Olipa hyvä, että saatiin vähän päivitettyä taas näitä teidän näkemyksiä, ja toivottavasti tästä oli teille hyötyä, ja toivottavasti tästä oli sulle hyötyä. Jos oli, muista lätkästä peukku, me arvostetaan sitä, Googlen algoritmi arvostaa sitä, ja pistä kanava tilaukseen. Jatketaan tästä taas ensi kerralla. Morjens! Moi moi! Moi moi! Moi.